Minä tiedän, kuka sinä olet. Minua sinä et kyllä huijaa. Onko siellä jotain mielenkiintoista? Ei tää toimi edes kunnolla. Paskan myi. Älä oikeastaan palauttamaan tän nyt. Mä tilasin meille kauppaali 24 ruokaa. Se lähetin kyllä varmaan kohta. Mut mun pitää nyt mennä. Siis tää? No mitä unohtuu? Niin? Kauppa oli 24 morjesta. Ruokatoimitus olisi tulossa. Aha. Kiitti. Hei hei. Tähtiohjelmista Jaana Ruohonen tässä, hei. Ei, en ole Matin, enkä Tepon vaimo. Enkä edes Sepon. Soitan koskien teidän saunavarausta ja teillä olisi nyt tarjolla tankotanssia iltaa varten. Kiinnostaisiko? Ai hei, mä oon Anne. Mä näin sen teidän ilmoituksen ja haluaisin tehdä demon. Moi, mä oon Jone. Tervetuloa vaan studioon. Sä voit mennä tuonne studion puolelle, niin mä menen tuonne tarkkaamaan. Joo, kävele vaan siihen mikin eteen ja laita ne luurit päähän. Joo, laula ihan normaalisti. Sä voit aloittaa, kun sä oot valmis. Monet miettii, kuinka tähän aloin. Hei, nyt kuuluu jotain naksumista ääntyksessä. Siis millaista naksumista? En mä kyllä kuule mitään. Tasasta naksumista. Mitä materiaalia toi sun paita on? En mä tiedä, akryyliä kai. Ai, no sitten se on ihan selkeä. Toi paidan materiaali aiheuttaa sen naksumisen. Sä voisit ottaa ton paidan pois. Siis, oot sä nyt aivan varma, että joku paidan tekstiili voi aiheuttaa jotain naksumista? Kuulostaa kyllä vähän oudolta. Niin, no hullun kuriseltahan se kuulostaa, mutta mä oon kato ammattilainen, mun kuuluu tietää nämä materiaalijutut. Monet miettii, kuinka tähän No nyt kuuluu taas jotain naksumista. Siis mä en kuule mitään. Niin, no se voi johtua noista sun rintsikoiden hakasista. Ne hakaset hankaa yhteen ja sitten ne aiheuttaa ihan selvää naksumisääntä. Siis mä en todellakaan ota mun rintsikoita pois. Ihan miten neiti haluaa, mutta tää naksutus pilaa sun demon.
Monet miettii kuinka tähän aloin. Käveleen asfalttia avojaloin. Paloin vapautenkin ja tunnenkin. Niin on valmis paikkoihin vaikeisiin. 5 vuokraa pystyyn jäin. Ja nyt on tässä. Nyt sä sanot Annelle, että äänitys meni hyvin ja että hän voi pukea päälle. Ymmärretty? Joo. Anne, äänitys meni hyvin. Saatiin demopurkki ja sä voit pukeutua. Sä olit aivan mahtava. Mitä hittoa sä täällä teet? Miten sä tänne osasit tulla? Mä löysin keittiöstä tämän studion mainoksen, jonka sä oot ympyröinyt. Ajattelin tulla kuuntelemaan, että miten sulla menee. Nyt pitää käydä... Se tyyppi lähti jo. Sieltä tuli ihan hirveä kiire Unconscious-levyyhtiön. Halusi heti toimittaa materiaalin uudesta tähdestä. Miksi mä teen taas kaikki duunit ja sä vaan luet jotain kirjaa? Mä oon ryhtynyt yrittäjäksi. Perustin oman PR-toimiston ja eka keikka on tulossa. Sä vois muuten lähteä mukaan. En mä nyt mitään sellaisia hommia osaa. En mä edes tiedä mitä koko RP on. PR eli Public Relations. Tästä keikasta saisi tosi hyvät rahat. Yksi asiakas tilasi saunaillan ja ne halusi nähdä tankotanssia. Just. Joo, strippariksi mä en ala. Ei taas strippaamista, vaan tankotanssia. Asiakas toimittaa meille aivan mielettömän upeat esiintymis- ja vaatteet, jotka me luultavasti saadaan pitää. En mä kyllä osaa mitään tankotanssia. Kohta osaat.